ulkoavaruudesta. Maan asukas, Farhud, mene välittömästi tähtitaivaan alle ja sulje ovi. Pihalle. Ei mä halua mennä. Farhudi pääsee. Ota takki päälle. Takki päälle. Vittu, Farhudi pääsee tonne huoneeseen. Sä menet sinne huoneeseen. Joo. Farhudi on aivan. Anna mennä. Semja. Nähdään. Vittu. Sanot saatana. Kato, kun tuli hyvä. Nyt meni telkkari päälle. Kato perkele. Näkyykö? Tuäkkiä! Tuäkkiä! Telkkari päällä! Ei tuu mitään, sieltä tulee vaan kohinaa. Niin, mutta jos se tulee. Ei tuu. Se on vaan pelottaa. Ei jumalauta, tää on ringi. Ei oo. Ei saa olla tälleen. Kato, nyt se näkyy. Joo. Joo. Onko nää meidän ikkunat taas? Mitä vitsiä? Ei, siellä on Fabe. Fabe. Kato, siinä on hahmo tosi. On se Fabe. Fabe kärsäs. Onko? Siinä on Fabe ääriviivat. Ai oli äsken. Kato. Se on Fabe ihan selvästi. Niin onko? Nyt kuuluu jotain. No nyt Fabe makas kyllä jossain. Niin makaskin, silloin bokserit vai eikö parikut näki? Huppupäitä. No, punaisia huppupäitä. Niin no jotain, jotka tuut. Kuka se oli? Fabe. Joo. Makaa Oliko sillä pipoa? Siinä punaiset silmät. Joo, punaiset silmät. Vavuuna on paniikki. Niin onkin. Vähän se pelkää tuolla niin. Moi ei. Apua! Apua! Hei! Hei! Timo! Jarkko! Auttakaa! 4 huppupäätä. Niin onkin. Ne tutkii sitä jotenkin. Mä en saa selvää tosta. Joo. Kai se on sidottu kiinni. Aivan ne meikkaa sitä kuin naisen. Ne tutkii sitä niin kuin alienit tekee. Ei. Kato mihin laittaa joku hirveä. Anustappi. Kato punaiset silmät tuossa. Joo, taas oli. Karmetko sidot? Ne vie siltä joku maksan. Joo, se tulee tänne ja sillä on iso arpi vaan tossa kyllä. Niin, se ei kato juomaan. Ja eikä muista mitään. Saatana. Onneksi Tiina ei ole tuolla. Hei vittu. Sä vetäis kaikkia Täällä päiviä. kun mulla lähtis kouramat, kun mä kiljyisin niin paljon tuolla huoneessa. Kato, sillä on suussa tommonen kapula. Olikin. Hyi vittu. Se olis niin spookia. Onko siellä peitetty silmät? Niin onkin, silmät on peitetty. Niin on. Näettekö?
on paineessa. Niin joo. Kato käsi, vihreät kädet. Kynni, pitkä kynni. Antaisiko ne sille sähköä? No, ne voi antaa ihan mitä vaan. En usko vihreät pitkät kynnet. Tai vihreät kädet. Voihan ne antaa niitä samanlaisia kuin eilen oli. Niin jäi niitä liian. Ne tekee kokeita. Tonne joutuu hei sit jokainen. Niin usko. Jos ehdotetaan kuka, niin Suvi sinne. No ne. Suvi. No hiljaa. Se oli siinä sitten. Nyt mä menen odottamaan kohta tonne. Ketä kertoo Faben vanhemmille? Se on pois. Hei! Mitä? Se on loukkaantunut! Mitä? Fabio! Mikä sulla on? Fabio! Kuuleeko sä? Me nähtiin. Sun kädet on aika hauskaa. Häh? Sun kädet on aika hauskaa. Joo, naamakin moro. Tuu sisälle. Sun mikki on ihan paskaa. Oliko se sähköisku vai mitä ne laittoi kans? Ei saa. Vittu. Miten menee? Vittu. Fabio, vittu. Käy kattoo peilistä. Kiitos. Kiitos. Täälläkin on tätä möniä ja... Fabio! Mitä sulle tapahtui? Miksi aina minä? Mitä maanasukas harmonin päässä liikkuu? Taikinaa. Vihreätä taikinaa. Vähän ottaa päähän. Ei sen takia, että meni noin kilon verran taikinaa hukkaan. Sillä olisi voinut tehdä jotain 10 pizzaa. Mutta kun sitä taikinaa pistettiin naamalle, niin se on vähän ärsyttävä tunne. Ja hiuksiinkin on näköjään joutunut aika paljon sitä ja aikamoiset tutkimukset teillä. Ei voi muuta sanoa, koska minua kiinnostaa erittäin paljon avaruusoliot ja teen mielellään tutkimuksia, jos voisin ensi kerralla tehdä omanlaisen tutkimuksen myös teille. Kello 20.